asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä. Aika paljon enemmän maaleja, että hänen pitäisi olla yksinkertaisesti vain itse kämpi. Eikä syöttää niin paljon, vaan yrittää itse ratkaista. Nurmi lähtee tällämään ja Virtanen torjuu. Ei ihan täysin puhdasta osumaa Nurmi saa tähän volleen potkuunsa. Siitä huolimatta Virtaselle iso torjunta pompun kautta. Siinä missä HJK ja SJK:lla peräti 13. Kupsille se aloitti loistavasti, mutta nyt on vaikeampaa. Nyt on puolestaan mahdollisuus Veteli kokeilee Viitola. Näytti jo siltä, että Saradan sormet olisi napsumassa, mutta pystyy nostamaan pallo kuitenkin korkeukseen siitä kautta maalin katolle. Loistopaikka Kupsilla. Siellä ei ainakaan muurin alta, ei ole tällä kertaa mahdollisuutta. Forsell ottaa vauhdin, tykittää lujaa sinne vasempaan ylänurkkaan kohden, mutta se karkaa liian korkealle. Hyvä tontti, hyvä mahdollisuus Petteri Forsellille. Ei vain saa riittävän hyvä osumaa palloon. Voimaa siinä oli kyllä sitäkin enemmän takana. Akam tulee näppärästi kyllä, nyt sitten pistää tuohon. Haastaa Tomas ja Tomas heittäytyy. Vielä Akäme korjaa pallon, keskittää nyt vain silmät ja kiinni kohti Joel Rodriguezia. 5 minuuttia vielä jäljellä. 0-0 lukemat edelleenkin. Kupittaalla tulostaululla. Keskitystä. Nyt on täysin vapaana. Rucci ja kolmas häkki espanjalaiselle. Inter 1-0 johtoon. Siellä laidalta Kupsin puolustus uinahtaa jälleen. Ja nyt maksaa kovaa hintaa. Rutsch lähietäisyydeltä käytännössä tyhjään rysään. Ja Virtanen ohitettu ensimmäistä kertaa. Tässä vielä uudelleen. Veteli pallon takana, yksi käsi nousee pystyyn, sinne se tulee tolpalle, mutta Viitala tulee väkevästi vastaan, lippu on myös pystyssä. Ja Tomas on taas saanut osumaa, saman aikaan Alemaara pistää tämän ensimmäisen jakson pakettiin. Sinne tauolle mennään nyt Interin 1-0 johdossa, kun Diego Tomasille tarvitaan vielä hoitohenkilökuntaa. Siellä näkyy Arciero, Ricardo Dahlström, toistaiseksi varoitetut pelaajat. Se tulee etualueelle ja puskukin lähtee, mutta nousee liian korkealle. Mutta Tomas se purkaa. Arcierota hankala autuun otto ja sitten osuu jalat ikävästi yhteen ja taas nousee korttia. Arcierollahan oli varoitus alla. Joten tästäkö sitten nousee toinen? Alemaara pyytyy Arcierolle, että voisiko nyt viimein nousta pystyyn ja kävellä ulos. Näin, kortti nousee ja punainen kortti siihen perään. Arciero pihalla tästä ottelusta. Inter johtaa 1-0, mutta nyt 30 minuuttia se pelaa vajaalla. Ricardo Tomas. Carrillo nousee boksiin, takavisto on syöttö. Nyt on Veteli kolmas mahdollisuus ja kolmannella kerralla Veteli onnistuu. Hieno viimeistely ja Kupsen vajaa ylivoimalla tulee tasoihin ja Vetelin kauden toinen osuma ja se on
Se on todella tärkeä maali kuopiolaisille, kun vielä parikymmentä minuuttia peliä jäljellä. Vain hetkeä aikaisemmin Karjo kävi ottamassa Valakarjalta erityisohjeet. Oliko se juuri tämä? Toivomäki, matala syöttö on erinomainen. Valensic ampuu, mutta sivuverkon puolelle. Siinä oikeastaan Valensic ja ensimmäinen kunnon mahdollisuus hänelle, hänen Toivomäeltä. Hyvä näkemys, hyvä syöttö. Jää pötköttelemään, onko se Hämäläinen. Tammisella kuitenkin pallo, Tamminen murtautuu boksin. Tomasilta riski on tämä taklaus, mutta kulmalipulle näyttää Ale Maaraa. Viime hetken pelastus Diego Tomasilta. Ricardo. Savolainen halaa myös tuota toista laitaa. Nyt pääsi pallon alkaa liikkumaan. Valensic ykkösellään. Toivomäki tulee sieltä keskeltä. Toivomäki edelleen ampuu Viitala. Ei onnistu torjumaan. Kyppari Henri Toivomäki tekee sen viimeisellä mahdollisella hetkellä ja sekuntilla. Aivan käsittämätön loppu. Aivan käsittämätön loppu tälle ottelulle. Kapteeni Toivomäki ottaa sitten Kupsin reppu selkäänsä. Siinä Valensic Toivomäki annetaan tilaa ja kiusallisen helposti se kyllä sieltä kainalon alta uppoaa. Veikkausliigassa ja mikä paikka. Ja kello käy. Ale Maara viheltää tämän pelin poikki. Kups käyttää se mies ylivoiman hyödyksi. Se jätti sen viimeiselle. Asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan. Niin se oli tosi kiva kuulla kyllä.